Hei, ajattelin ohjata sinulle pienen maadotusmeditaation, joten haepa joku hyvä istumapaikka itsellesi, mieluiten selkänoja selkäsi taakse. Sulje silmäsi ja hengittele muutama kerta syvempään. Samalla voit suorastaan tuntea, kuinka jalkasi ovat nuo vahvat juuresi, jotka kulkevat sieltä lattian läpi, peruskallion läpi, syvälle äiti maan ytimeen asti. Ne vievät sinut äiti maan syliin. Mitä äiti maa sinulle merkitsee? Mitä sen luontoenergiat, luonnon elämä, maaenergia, mitä se sinulle merkitsee? Tunnustele sitä hetken aikaa, vahvistele omaa yhteyttäsi luontoon, eläimiin ja maaenergioihin. Samalla voit ajatella olevasi jossain kauniissa luontopaikassa, paikassa johon mielesi sinut ohjaa. Kaunis paikka, ympärillä parantavat luontoenergiat ja sinun on täydellisen hyvä olla. Etsi sieltä energiapuu itsellesi, voimapuu, puu, joka kutsuu sinua luokseen. Mene tuon puun luokse ja pyydä hoitoa puun entiltä, puun hengeltä niin, että menet nojaamaan puuta vasten ja laitat kätesi sen ympärille. Sinulla on yhteys tuohon puuhun energian kautta, vaikka et fyysisesti sitä näkisikään. Anna itsesi sulautua hetkeksi puun kanssa samaan energiakenttään. Olette yhtä hetken aikaa. Ja suorastaan tunnet, että tuon puun voima, joka on itse asiassa paljon enemmän kuin tuo paikka, missä puu on, sillä puun juurien kautta se yhdistyy paljolti muihin puihin, luonnon paikkoihin, kaikkeen siellä maan allakin. Silläkin on oma maailmansa, jonka energioissa se on tärkeällä paikalla omassa tehtävässään. Ja kun sinä olet yhteydessä tuohon puuhun, olet yhteydessä hyvin paljon suurempaan kokonaisuuteen, luontoenergioihin. Ja anna hetkeksi itsesi vain antautua puun syliin ja ota vastaan hoitoa omalla tavallasi. Samalla kun puun energiat ja voimat alkavat kanavoitua sinunkin kenttäsi yhteyteen, voit sielusi silmillä tarkastella ympäristöä puun ympärillä. Sillä on oma asemapaikkansa, jota se hoitaa, josta se huolehtii ja jonka muita eliöitä, eläimiä, olemuksia se hoitaa myöskin. Ja anna mielesi silmien aistia ne eläimet, olennot, eliöt, jotka ensimmäisenä siihen lähellesi tuntuvat saapuvan. Hyväksy ne tunteet, ne ajatukset, mitä ensimmäisenä nousee. Sinun valosi kiinnostaa luonnossa muita olemuksia ja eläviä. Se on selvä. Kun tuotat, välität valoa, se kiinnostaa ja se huomataan. Ja siellä ollaan vähän uteliaitakin. Tarkastele ympärillesi hetken aikaa, mitä siellä näet mielesi silmillä, millaista elämää aistit siellä, millaisia viestejä sieltä kautta nousee sinulle ihan omalla tavallasi.
hetken aikaa kuulostellen. Jokaisella sisäänhengitykselläsi sisällesi virtaa yhä vahvemmin luonnon voimat ja energiat ja se yhteys, mikä sinulla on. Jokainen hengityksesi yhdistää sinua yhä vahvemmin luontojen voimaan ja kaiken kokonaisuuden energiaan. Anna niiden viestien nousta, jotka luonnollisesti mieleesi nousee sieltä luontoympäristöstä ja voit kiittää niistä viesteistä. Voit kiittää puuhenkeä, enttiä, tästä hoidosta, jossa olet ollut ja vähän venytellä itseäsi siellä kohti aurinkoista taivaan rantaa ja tunnustella oloasi kevyempää, energisempää, miten sen koetkin tällä hetkellä. Kiittää ympärilläsi olevia auttajia, oppaita, viestin tuojia. Ja sieltä kävellä takaisin siihen paikkaan, jossa istut. Saavut siihen paikkaan, jossa alun perin istahdit aloittaessasi tämän meditaation ja alat vähitellen herätä. Voit hiukan liikutella käsiä jalkojasi ja antaa itsesi herätä tähän hetkeen. Avaa silmäsi. Palaa tähän hetkeen. Tervetuloa.